Word serve as I serve my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks and the world might move. Time stops with a girl like you. Burst high work. Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelaillaan tosiaan vähän Hunger Gamesia. Me pelaillaan Mindplexia, me pelaillaan Dante 32x Packillä. Ja me lähdetään meidän taakse tosta aika nopeasti. Me pelataan leivimodilla tällä kertaa. Ja ilman mitään erikoisempia juttuja näkyvissä. Voisi... Mitä ihmettää? Jos mä en saa tuota chestistä. No, mun kontrollit on vielä näköjään mennyt ihan pyllylleen, joka ei tosiaan ole kovin kiva. Moi moi! Mä koitan nyt lähteä vähän sua pakoon, koska mä en oikein nauti sun olemassaolostas. Mä en oikein tykkää siitä, että sä oot olemassa. Ei vaan, pelkä. Oh nice, me saatiin se alas vielä. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelaillaan tosiaan vähän Hunger Gamesia. Kuten näette, me pelaillaan Mindplexissä. Ja joo, me menettiin tappaa silleen, että me niinku vaihdettiin vaan... tai no, mut menettiin tappaa silleen, että me vaan vaihdoin tota kontrollia. Tai kontrollseja. Onks täällä mitään? Noin. Sit muuta tavalla toi. Nyt mennään, jos mä kritittää. Et ei sen puol... Anyway, tervetuloa, ja jos nautit tämän päivän videosta, jättäkää tykkäys. Joka ne, joka tykkää, saa oman itsain, mä en tiedä mikä se on, mutta se on varmaan tää, että mä en halua hyppiä, koska se näkee, mutta se on vaikea alkaa komboa, jos joku näkee sen. Easy peasy. Käypäs näin. Heittää nää tavarat päälle. Oh my god, I'm so low. Itseasiassa me voitais tehdä näin. Sieltä tuli kivimiekka itseasiassa. Tosi hyvä. Mutta joo, tää on ollut ihan pirun hyvä peli tähän mennessä. Joo. Mä oon joskus pelannut Electro PvP-9 kanssa silleen, että molemmat käytti samaa päkkiä. Se oli tästä versiosta musta, ei kun tästä päkistä musta versio, se oli ihan pirun nätti, mut kun sitä ei enää löydy tubesta, mun pitää katsoa, että jos toi Electro pystyy lähettää sen mulle, jos silloin vielä sen, se olisi ihan nätti. Siellä. Se oli mun mielestä oikeesti Black, en muista sata varma. Sä et pääse niitä rappusia niin nopeasti ylös, että pääset mua pakoon. Mutta toi oli aika hyvä taktiikka, pakko myöntää. Sä etkö tajus miten sitä käy. Mutta ei tästä lumipalloilla, että se pysähtyisi vähän enemmän. Meille olisi tosi hyvä, jos se vaikka pysähtyisi. Good fight. Boy, sieltä tulee cleanuppi, pitää venää vähän. Ottaa toi rodi, koska mennä sata varmaan onks sillä. Kaksi, yks. Nice! Saatiin toi aika helposti levitettyä nätisti ja tälleen. Nelonen. Bravo. Knight X. Okei. Okay. Taas huonolainen. Oh god, taas. Okei, nyt mä en halua välttämättä kustaa tätä, joten mä veen vaan tähän vähän kauemmas. Good fight boy, tähän mennessä. Okei hyvä, se ei tullut, se ei ollut nopeasti tullut selkäys Minecraftia. Tosi hyvä, tosi hyvä jätkä. Toi Arttu M, vaikka se onkin suomalainen, mä olisin todellakin uskonut, että se olisi tullut selkää tappanut mut tolleen, mutta tota, ei se ole niin douche.
66 blokkia, se on mennyt tästä jotenkin noin nopeasti tonne päin. Siis se vaan juoksi, se muuten ei pysäy. Mutta joo. 57 blokkia, se on menossa midiin aika varmasti. Pysäytetään se, niin kun se pääsee sinne ja tapetaan se. Ja joo. Katsotaan. Tää on itseasiassa jo midissä, mutta... Ja se on ihan sama, se ei kerkeä. Mutta joo. Katsotaan, missä Arttu M on. Mun mielestä se on suomalainen. Missä kai se kuoli? Täällä vai? Tuolla. Ja tuolla on Arttu M. Iron Chestplate, joka me otetaan kyllä. Oho! XD! Okei, toi oli joku maailman nopein XD:n kirjoitus. Mä vaan painoin vahingossa molemmat pohjaa. X ja D, lol. Oh god, toi oli aika ilkeä temppu, mutta... No, mitäs tappoi Arttu M? Arttuahan ei tapeta. Paitsi jos tapet sen mitään päivä. Clean. No, oh, really? Aika hyvin pelas. Mitä tuolla huuetaan? En tiedä. Ihan sama. Pystyykö tästä? Tuolla vaan huuetaan jotain ihan randomia. Ne vaan huutaa jostain yhdestä leikosta tyyliin. Miten saada lapset hermostumaan? Otan niiltä leiko pois. En tiedä. Ihan sama. Hei, tuolla on joku. Tuolla on joku. Mä haluan mieluummin enchanttaa se Iron Maiden, niin se on varmempi voitto meikälle. Ja tuolla on rannallakin joku, niin me saadaan siitäkin tappo. Babbitch. Babbitch. Onko? Okay. I glabba. Dab bitch. Anyway, tässä oli paremmat housut, se oli jätkä vaan kävelee niitten ohi. Tästä kävelee toppuun toiselta puolelta. Mä tupla vedäppäsin, dabbäsin sen alas. Joo, ihan sama. Tehdään äkkiä arroveita ja kerrotaan kautta DM. Me ei saatu nyt refillia, mutta me pystytään pelata ilman sitäkin. Ja tälle, mä epäilen, että me pärjätään ihan jees. En tiedä. Sit varmasti, mutta... Joo, jokainen varmaan joskus on kuullut nimen Electro-PvP-9. Ja kaikki ei välttämättä tiedä, mutta se on ihan pirun hyvä pelaamaan. Se on yksi mun parhaimmista Skype-kavereista. Mä ajattelin, että me voitais kuvata sen kanssa. Eli jos te haluatte Electro-PvP:n kanssa videota, kirjoittakaa kommentteihin. Ja jos te ees katsotte tänne asti tätä videota. Jotkut saattaa haluta, vaikka katsois tänne asti videota. Nyt dab bitch kuolee. Hei, bab bitch. Niinku dab bitch. Oh god, mä vahingossa double rodasin sitä. Double rod. Pilkule! Kuole. Good luck, boys. Mä oon nyt kirjoittanut varmaan kuinka monta kertaa niinku XD ja sit aina tullu niinku... et pysty kirjoittaa tätä niinku monta kertaa uudelleen. What? Mä en pysty lyödä tätä jätkää. On nyt mä pystyn. 37 arvina, bad. Mä oon 1v1 dabbitsiä vastaan. XD, GG. Sulla ei oikeastaan minkälaista chanssiä jätkä. Nice tactic. Although it's gonna be a wasted tactic because I won the game! Eli kiitos kun katsoit tätä videon ja jättäkää tykkäys. Tää oli ihan pirkkuleen hyvä peli. GG. Lol, GG. Ei mulla oikeastaan ollut muuta. Me nähdään tulevaisuudessa seuraavassa videossa. Ciao.